Tuossa oli mukava itsekin katsoa nuo eka kertaa vähän niin kuin isommalta ruudulta nuo ihan tuoreita videonpätkiä, mitä näytin teille. Ja tuossa kun oli tällaisia Tyynemeren saarelta näitä leidejä, niin tuli mieleen, että yksi vuosi minä ihmettelin oikein siellä juhlilla, kun niillä on Cooksaaren naisilla on joka ilta erilainen kukkapäähine. Ne ei lähde koskaan kotoa ilman kukkapäähinettä mihinkään. Ja sitten kun noi matkusti Israeliin, niin heillä oli sielläkin aina samanverinen puku ja siihen sointuva kukkapäähine. Ja mä ajattelin, että mitä jos siellä tullimiehet tarkasti näiden naisten matkalaukut. Oo! Miten monenlaiset kukkalaitteet heillä oli mukana, kun he tulivat juhlimaan kuningasten kuningasta ja halusivat niin kuin kaunistaa itsensä oikein niin kuin Jumalan edessä. Sekä tiedätkö hirveän hyvää joskus suomalaisena olla eri kulttuurien parissa ja nähdä, miten monella tavalla eri maissa ja heimoissa palvellaan Jumalaa. Siellä yksi vuosihan oli saamelaiset täältä Suomen Lapista pienellä joukolla ja saamen lipulla. Voi että se tuntui hyvältä. Ja sitten oli Romanian romaanit, niin romaanilipun. Ja mulle tuli siellä, että ai jaa, että nyt on myös niin kuin vähemmistöt ja eri etniset ryhmät niin kuin kansojen keskeltä ovat lähteneet liikkeelle. Että Jumala haluaa siunata kaikkia kansoja, heimoja ja etnisiä ryhmiä. Et se on jotenkin niin mahtava kokea jotenkin semmoista vähän niin kuin maistiaista siitä, mitä eräänä päivänä on taivaassa. Että ei ne kaikki ole suomalaisia, mulla on aika pieni kansa. mä voisin mennä johonkin latino-osastolle, mulla olisi hyvin kotosaa varmaan siellä. Että mä oon joskus sanonut leikillä, että mä oon tainnut syntyä väärälle leveysasteelle täällä, kun oon syntynyt Suomeen. Että kerran siellä Jerusalemissa hississä, niin semmoisen brasilialaisen papan kanssa, niin koimme hengen yhteyttä, niin mä unohdin jää hissistä pois, mä menin 12 kerrokseen, ja sit mä tajusin, että voi hyvänen aika, mutta me ylistimme Herraa siellä hississä, niin ei se niinku hukkaan mennyt, mutta sit piti nöyrtyä ja laskeutua, ja mun kaveri oli jäänyt lobissa pois, että mihin sä hävisit, niin mä matkasin hissillä yläkertaan asti, mutta se on jotenkin niin semmoista rikasta, kun saa nähdä Jumalan lapsia eri puolelta maailmaa ja semmoisen kokemuksen, että me ei olla yksin. Joskus varmaan tuntuu teistä, niin kuin minustakin, kun mä oon kainuulainen ja pienestä seurakunnasta lähtöisin, että miten meitä on niin pieni porukka ja sellainen. Niin tuntui niin hienolta olla joskus siellä yhdessä elävän Jumalan edessä. Mutta tähän kaikkeen on mahdollisuus myös rukouksen kautta olla mukana. Ja Jumala on avannut semmoisia erityisiä ovia ja mä oon tästä nyt puhunut elokuussa muutamalla paikkakunnalla tästä alusta, minkä sanon nyt täälläkin, niin sellaista tilanteesta, että mulla viime toukokuussa avautui semmoinen paikka mennä viemään Israel sanomaa kuin Jyrkänkosken tukikohtaan. Eli sellainen luterilainen veli oli istunut kirkon penkissä ja kokenut, että voisinko minä tehdä jotain enemmän tämän ajan keskellä Jumalalle. Ja hän oli sitten hyvin miehisen tapaan pähkäillyt, että minä olen reserviläisten jäsen ja mä olen IC-jäsen, että voiko näitä yhdistää. Ja sitten hän oli kysynyt paikalliselta reserviupseeri, mikä se on, järjestö, niin että voiko heidän siellä tukikohdassaan järjestää Israel-tapahtuma. He avasivat ovet ja reserviupseeri-naiset tuli leipomaan meille sinne ja laittoi kahvit. Ja kun me olimme siellä, niin yhtäkkiä jotenkin niin kuin Jumala avasikin minunkin ymmärrystä semmoiselle asialle, että se oli yksi paikka vuonna 1939, kun puna-armeija meinasi tulla läpi Suomeen ja halkaista Suomeen. Mutta silloin kansa niin kuin rukoili. Ja jopa presidentti antoi radiossa määräyksen, että oli ihmiset missä tahansa, ne otti kaupoissakin hatun pois päästä, ja ne meni tiettäkö polvilleen. Ne ymmärsi, että nyt on elämän ja kuoleman kysymys meidän kansan kohdalla. Ja on pakkane ja talvi, ei ollut helppoa. Ja tämä Juha-veli, joka aloitti siellä sen kokouksen, niin sanoi, että se mitä me nyt olemme täällä, tällä paikalla Jyrkänkoskella, niin me halutaan kunnioittaa Israelin pyhää Jumalaa, että se eräänä päivänä kuuli rukoukset meidän kansan puolesta. Ja mä jotenkin koin, että se oli semmoinen pyhä hetki myös minun elämässäni. Ja sitten siellä on semmoinen muistokivi, missä on kirjoitettu tekstillä, että tähän pysähtyi vihollisen eteminen 1939. Se tapahtui rukousten kautta. Siinä on aineistoa, todistusaineistoa, että 600 sotilasta yhtä aikaa näki, miten enkeli asettui siihen rajalle. Laittoi kädet ja siihen loppui eteneminen. Mutta siihen oli vuodatettu monia kyyneleitä ja Kuhmon kylästä, nykyistä kaupungista, oli jo evakoitu paljon ihmisiä. Ja mä tiedän myös, täällä on omat historiat näillä alueilla. Tuossa Pelkosen niemelläkin melkoiset tapahtumaketjut. Ja jotenkin mä ajattelin, että voiko me emme unohtaisi.
Että mekin muistaisimme, että kuka on meidät pelastanut, kuka on antanut meille rauhan. Että kaikista on maksettu hinta. Ja on ollut ihmisiä, jotka otti tosissaan esirukoukseen ja ymmärsi, että apu tulee vaan ylhäältä. Ja jotain tällaista tarvitaan tämän ajan keskellä, että Jumalan henki saa avata niin kuin meidän sydämet niin kuin näkemään sen, että meidän täytyy palata niin kuin alttareille ja laittaa kotialttarit kuntoon. Sielläkin, missä ei kukaan meitä näe, niin esirukoilla. Eikä unohtaa Israelia, ei unohtaa Jerusalemia meidän rukouksistamme, mutta ei unohtaa myös Suomen kansaa. Ei unohtaa meidän siskoja ja veljiä myös Venäjällä, Valko-Venäjällä, Ukrainassa. Siellä on meidän uskovia ystäviämme, jotka taistelee tosi vaikeissa tilanteissa. Monella tasolla. Meillä on valtava mahdollisuus niin kuin myötä vaikuttaa heidänkin elämänsä esirukoilemalla ja tukemalla heitä rukouksiin, kun meillä on mahdollisuus tehdä se. Mutta me joskus unohdamme sen, mikä on oikeasti tärkeää elämässä. Jumalalla on tarkoitus jokaisen meidän elämälle, joka olemme täällä. Hänellä on tarkoitus, että me elämme hänen yhteydessä ja me täytämme sen, minkä takia me ollaan vielä täällä maan päällä. Ja yksi on se, että me ollaan yhteydessä häneen ja me olemme myös esirukoilijoita. Ja kaikesta tästä me näemme myös niin kuin Jumalan sanan pohjalta, että näin on. Mä en ole nyt mikään sellainen armeija-ihminen, mutta hyvin paljon Jumalan sanasta näemme samaa, mitä on niin kuin sotilaallisestikin. Eli siellä vanhan liiton puolella monta kertaa Jerusalemia vartioitiin. Ja eri kaupunkeja vartioitiin, pantiin muurit ympärille ja siellä oli vartiot. Ja mulle kertoi yksi pastori tuolla Pohjanmaalla, että se oli hänen armeijakoulutus olla nimenomaan yövartiossa monesti. Ja sanoi, että yövartijan takana on monen ihmisen henki. Monen henki on sen vartijan takana, että muut voi nukkua turvallisesti. Ja sen takia myös rukouksissa meidän takana seurakuntana on monen ihmisen henki, elämä ja kuolema. Että ollaanko me rukousvartijoita? Otammeko me sen isän sydämeltä sen rukoushaasteen niin kuin vastaan meidän päivinämme? Ja tiedätkö, sinä olet kaikkein paras vartija sinun perheesi ja sukuusi kohdalla. On helppo sanoa, että voitko sinä rukoilla meidän perheen puolesta? Kyllä mä voin kertaalleen rukoilla, mutta en mä tiedä, jääkö se mun sydämeen kovin pitkäksi aikaa, kun on paljon rukousaiheita. Mutta mulla on ensisijainen vastuu rukoilla mun perheen ja mun suvun puolesta, ja Jumala on jopa antanut siihen valtuudet, koska mä oon sen perheen jäsen. Sinulla on myös valtuudet, joita sun tulee ruveta käyttämään sun perheen, suvun ja tämän paikkakunnan puolesta, ja tämän maan ja kansan, johon sä kuulut, sen puolesta. On erityinen tehtävä ottaa vastaan. Ja jotenkin ajatellut, että Jumalalla on tietynlaiset kutsunnat menossa myös, että hän haluaa niin kuin asettaa ihmisiä oikeille paikoille. Kaikki ihmiset on kutsuttu tähän valtakunnan työhön, mutta joskus voi olla, että oikea ihminen on väärällä paikalla, mutta hänen täytyy löytää oikea paikkansa, että hän voi myös kukoistaa siinä kutsussa. Mä näin meidän seurakunnassa yhden mummon. Hän sanoi mulle viime viikolla, Tuija, mä saan tosi vahvoja rukousvastauksia. Semmoisia, mitkä olisivat aivan mahdottomia ihmisille. Ja mä iloitsin hänen kanssaan, koska meidän Jumala on mahdottomuuksien Jumala. Ja hän ilmestyy silloin monta kertaa, kun mahdoton on edessä. Mutta voiko me voisimme jo hyvinä päivinä muistaa sen? Mä vielä menen sinne Jyrkän Koskelle sen verran, koska se oli vähän aukko minunkin sivistyksessäni. Mutta siellä kaatui 1 000 Suomen sotilasta ja 10 000 puna-armeijan sotilasta. Molemmin puolin rajaa kodeissa itkettiin. Kuolema niitti. Ja Jeesus haluaa, että hänen elämän henki saisi tehdä elämällä työtä. Mutta Jumala on vaan valinnut tuo ilmestyä omiensa kautta. Siksi se on niin vakava kysymys, miten me otamme sen. Ja Israel ei tule selviytymään ilman meidän esirukouksia, eikä Suomi. Ei kukaan tule selviytymään. Me tarvitaan rukous, joka muuttaa asioita. Ja kun me katsotaan tätä tilannetta, niin tämä pastori sanoi, että yövartijan ei saa katsoa vain yhteen kohtaan, vaan yövartijan pitää tarkkailla, koska muuten pimeässä ei näe, jos siellä joku liikahtaa. Ja siksi vartija ei saa nukahtaa vartiopaikalle. Ja me tiedämme, että Raamattu kertoo lopun ajan seurakunnasta, että jopa puolet saattaa nukkua siinä vaiheessa, kun tulee sanomat, ylkä tulee. Ja sen takia niin kun pitää herätellä. Ja herättäjästä ei kukaan tykkää. Herätyskello halutaan sammuttaa aina, että se ei häiritsisi, vaan saisi rauhassa nukkua ruususenunta. Mutta Jumala haluaa herättää. Hän haluaa saada hereille, valveille, saada kaikki meidän aistit, meidän hengelliset aistit niin kuin valppaaksi ja toimimaan niin kuin hengessä, niin kuin hän tahtoo.
Ja hengellinen herääminen lähtee meidän sydämestä ja meidän tunteista ja meidän ajatuksista ja siitä, mihin me annamme niin kuin eniten itsestämme, aikamme ja rahamme ja kaikkemme, niin se kertoo kyllä meille itsellemme, missä meidän sydämemme on. Missä on sydämemme, koska sieltä lähtee elämä. Ja Jumala kutsuu nyt sitä yksi sydämisyyteen. Ja Jumalalla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin kaunistettu Kristuksen morsian, joka on puhdas karitsan verillä pesty, joka kirkastaa Jeesuksen tämän ajan keskellä, joka kulkee vastavirtaan. Kuolleet kalat menee virran mukana, mutta elävät menee eteenpäin vastavirtaan. Ja sen takia täytyy mennä eteenpäin. Ja se ei ole aina helppoa, mutta täällä on nyt kypsiä kristittyjä, että tiedätte, kun tuntee jo Herraa niin paljon, että ei voi enää perääntyä. Ei voi enää mennä taaksepäin, on pakko mennä eteenpäin. Uskova ei voi jäädä paikoilleen, koska sitten se lähtee taaksepäin. Ja Jumala haastaa meitä, ja se ei tarvitse, että me ollaan jotenkin erikoisia ja hyviä, vaan kun me käännymme hänen puoleen, niin hän vahvistaa meitä. Abrahamin usko palkitaan edelleen. Kun me otamme uskon askeleita, niin Jumala vahvistaa myös sitä meidän uskoamme ja auttaa meitä sillä tiellä. Uskossa vanhurskas tekee näitä asioita. Ei näkemisessä, vaan uskossa. Ja Herra vahvistaa uskon askeleita tänä iltana. Ja hän haluaa tehdä sen, että hän saa vartijat perheiden ympärille, sukujen ympärille. Hän saa vartijat. Hän haluaa täyttää pyhällä hengellä ja tulella niin, että me hengessä ja totuudessa rukoilemme Jumalan tahdonmukaisia rukouksia. Ja se on meidän ilomme tehdä Herran tahtoa, niin kuin sanoin jo tuossa alussa. Valvokaa ja rukoilkaa. Jos me elämme opetuslapsina ja avaamme sydämemme myös mielen uudistukselle, niin me alamme nähdä asioita myös toisella tavalla. Ja se avaa uusia mahdollisuuksia tällaisen ajan keskellä. Jumala käyttää aina kriisejä. Siis kriisit voi olla sittenkin siunaus, vaikka ne on kammottavia meidän elämässämme. Ne on silti siunaus, koska niiden kautta monesti meidät pakotetaan muuttamaan taktiikkaa ja ne vie meidät lähemmäksi ristiä, mitä me emme koskaan ennen tunteneet Jeesusta niin kuin kriisien keskellä, kun me etsimme hänen kasvojaan alati. Kiitos Jumalalle. Mä haluan ottaa esimerkin Raamatusta toisesta aikakirjasta, luvusta 17. Silloin kun Israel oli hajannuksessa ja ajantunut pohjoiseen Israeliin ja eteläiseen Juudaan. Ja pohjoisessa Israelissa ei ollut yhtään hyvää kuningasta. Ja tähän liittyy siihen aikaan, kun oikeastaan Hanna rukoili Jumala alttarilla. Mutta jos täällä on naisia, niin mä oon puhumassa Sodankylässä naisten brunssilla. Mikä se on lauantaina, kun se oli? Joo, lauantaina, tervetuloa. Niin sitten puhutaan tästä vähän enemmän vielä. Mutta se oli se aika, kun Jumala valmisti Samuelin. Ja siihen päättyi tuomarien aika, ja kansa huusi kuningasta, he sai Saulin. Ja siitä alkoi tämä jakaantuminen ja kuningaskuntienkin aika Israelissa. Mutta sitten taas siellä eteläisessä, eli Juudassa, siellä oli välillä hyviä kuninkaita. Ja ne olivat sellaisia, jotka pystyivät uudistamaan, ja ne teki sen Jumalan sanan kautta. Se ei tapahdu minkään muun kautta, se uudistuminen, kuin sanan kautta. Ja tämä Joosafat oli sellainen kuningas, joka oli nähnyt jo isästään, miten palvellaan Jumalaa. Ja hän lähti seuraamaan niitä askeleita. Ja hän asetti sotaväkeä kaikkiin Juudan linnoitettuihin kaupunkeihin ja asetti maaherroja Juudan maahan ja Efraimin kaupunkeihin, jotka hänen isänsä Aasa oli valloittanut. Herra oli Joosafatin kanssa, sillä hän vaelsi samoja teitä, joita hänen isänsä Daavid oli aikaisemmin kulkenut. Hän ei etsinyt Baaleja, vaan hän etsi isänsä Jumalaa ja vaelsi hänen käskyjensä mukaan, eikä tehnyt niin kuin Israel teki. Siksi Herra vahvisti Joosafatin kuninkuuden, ja koko Juuda antoi lahjoja hänelle. Niin hän sai paljon rikkautta ja kunniaa. Hänen rohkeutensa kasvoi Herran tiellä. Hän jopa hävitti kukkuloilla olevat uhripaikat ja aserat Juudasta. Ja kun hän teki Jumalan tahtoa, niin se uskon kautta, niin hän alkoi vahvistua ja saamaan rohkeutta. Tiedätkö, nyt tämä aika vaatii myös sen, että Jumala haluaa saada meidät niin kuin havahtumaan, että me olisimme lujat ja rohkeat Herran tiellä. Ja Jumala haluaa antaa meille sen rakkauden, raittiuden ja voiman hengen nousta ja tuoda se, mitä oikeasti ihmiset tarvitsevat. He eivät tiedä, mitä he tarvitsevat, mutta me tiedämme. Ja me tuomme sen oikealla tavalla, emme lain kirjalla lyöden ihmisiä, vaan me viemme sen rakkaudellista totuuteen ja esitellen heille persoonan, joka voi heitä auttaa. Se on aivan erilainen sävy siinä. Mutta sitten he tekivät jakeessa 9 tämän kuninkaan käskystä, että he opettivat Juudassa.
Heillä oli mukanaan Herran lain kirja, ja he kiersivät kaikissa Juudan kaupungeissa ja opettivat kansaa. Tiedätkö, vain Jumalan sana saa aikaan sen, että tulee parantumista, koska meidän haavamme huutaa. Kansat huutavat tänä päivänä kipua, mutta vain Jumalan sana saa voima parantaa meidän tuskamme ja kipumme. Yhden kerran, kun olin rukouksessa joku aika sitten, niin mä ymmärsin, että mullakin oli semmoinen kipeä haava sydämessä. Ja mä huomasin, että mitä enemmän mä luin Jumalan sanaa, niin mä huomasin, että se rupeaa paranemaan. Että se sana lähetettiin ja se paransi minua. Sitten mulle tuli semmoinen ilo, kun mä tajusin, että no nyt se ei vaan vuoda minusta läpi, vaan nyt minusta voi tulla ylitse vuotavainen, kun Jumala parantaa minua, niin se astia eheytyy ja silloin sieltä voi tulla jopa ylitse toisillekin annettavaa. Et me täytyy suostua myös Jumalan hoitoon ja pyytää parantumista elämän näille kipupisteille, mitä me ollaan kuljettu ja käyty, eikä ikään kuin kiistää, ettei niitä ole. Vähän niin kuin Ylivainio sanoi aikana, että jos täällä on yksi täydellinen ja synnitön, niin ilmoittautuko, että minä pääsen lasikaappiin ja kierrän ympäri Suomea ja esittelen, että nyt löytyy, mutta kun ei ole löytynyt. Ei ole löytynyt, kun jokainen meillä on omat kipupisteemme ja haavamme, mutta hänen haavojen kautta me voimme pyytää, Herra, paranna mun tunnemaailma, paranna mun mielen aluetta, anna mulle ne ajatukset, jotka ovat sinusta, anna mulle sellaiset tunteet, jotka ei väärällä tavalla hallitse kipuna, vaan anna mun eheytyä ja mun kestää tiettyjä paineitakin. Jumala tekee tällaista hyvää meidän sielullemme. Kiitä Herraa minun sieluni, älä unohda sitä, että Jumala tekee hyvää sinne meidän sisäiseen maailmaan, koska hän haluaa eheyttää ja niin, että me voimme vuotaa ylitse sitä siunausta vielä toisillekin. Eikä se ole meiltä pois. Kun me muita virvoitamme, niin Herra saattaa vähän virvoittaa meitäkin. Siinä saattaa käydä tämmöinen mukava yllätys sitten, että huomaa, että no hetkinen, että tässähän ihan tulee iloiselle päälle Herrassa. Ihan tuntuu, että taianpa rakastaa Jeesusta edelleenkin aika väkevästi. Halleluja! En tiedä, onko sinun rakkautesi palava? Herra haluaa palavaa rakkautta, ei mitään haaleita sydämiä. Kuka se semmoisesta tykkää, semmoisesta elämänkumppanista, jolla olisi haalea sydän? Ei, se olisi aika ikävä elää semmoista. Rakkauden pitää olla palavaa. Meidän seurakunnan ja Jumalan välinen rakkautemme. Se on väkevin voima. Kiitos Jumalalle. Eikä sitä meissä ole, se on ihan varma. Vaan se annetaan ylhäältä, kun anotaan. Mä nimittäin olen huomannut hyvin monta kertaa, että mulla loppuu välillä rakkaus joidenkin ihmisten kanssa. Sitten mä oon pyytänyt sitä Jumalalta. Mä kuule oikein yllätyin yksi kerta, kun mulla on ollut semmoinenkin yksi läheinen, joka aina niin negatiivinen ja raskas ihminen. Yhtäkkiä mä sain semmoisen oikein sille sitä siskoa kohtaan semmoisen rakkauden puuskan. Että mun piti mennä oikeastaan silittämään, että voi että sä oot ihana. Mä ajattelin, no mistä tämä tuli? Itsekin ihmettelin, mutta se tuli Herralta. Mä olin pyytänyt häneltä, anna mulle rakkautta tätä ihmistä kohtaan. Musta tuntui, että mulla ei ole konsteja. Ja yhtäkkiä se pamahtikin päälle niin yllättäen, että ei kerennyt minäkään varoa. Vaan se pulpahti vaan läpi. Ja se tiedätkö, teki jotain niin hyvää meille molemmille. Hän tuli kosketetuksi, koska kukaan ei ollut pitkään aikaan koskettanut häntä rakkaudella. Ja minä tuli yllätetyksi, että Jumala voi todella antaa sitä, mitä minulla ei ole. Niin hän voi sen antaa. Mutta sitten mä lyhyesti käyn vielä tätä Raamatun paikkaa, koska mä tulin niin siunatuksi tästä Joosafetin elämästä siinä mielessä, että kun hän alkoi toimia ja toimi Jumalan tahdossa ja hän sai rohkeutta, niin se vaikutti sen, että Herran pelko tuli vihollisen leiriin. Siinä vaiheessa kääntyy osat. Silloin kun Jumalan kansa rohkaisee mielensä ja astuu esiin, niin silloin alkaakin vihollinen vapisemaan. Mutta niin kauan kun Jumalan kansa on sillä Gideonin kanssa vähän pelkäämässä, niin kauan Midianilainen tulee ja ryöstää. Mutta sitten kun tulee sitä, nyt riittää. Nyt me tulemmekin, me nousemme vastaan meidän Herramme nimessä, niin silloin tuleekin kauhu vihollisen. Täällä kerrotaan 10, että siellä tuli sellainen. Syntyi sellainen pelko Herraa kohtaan, kun ne näki, että Herra on Joosafatin kanssa. Niin se vaikutti myös sinne viholliskansoihin. Ja sitten täällä on jakeessa 12. Joosafat tuli yhä mahtavammaksi ja hän rakensi Juudan linnoituksia ja varastokaupunkeja. Ja hänellä oli suuria rakennushankkeita Juudan kaupungeissa ja Jerusalemissa hänellä oli sotaväkeä, valiosotilaita. Ja mehän tiedetään, että kukaan ei synny valiosotilaaksi, vaan valiosotilaaksi koulutetaan. Kun ihminen menee armeijaan, niin hän on alokas, eikö niin? Ja sitten, kun hän käy koulutusta, hän voi saada jopa spesiaalikoulutuksen, ja hänestä tulee valiosotilas. Nyt kun täällä on näitä minun romaniystäviäkin täällä kokouksessa, niin mä olin kerran tuolla Kajaanissa romaaniteltalla, niin
siellä yksi romaanipastori sanoi mulle, kun mä tykitin todistusta, niin sanoi, että sinähän ammutko konekyväärillä? Mä sanoin, että arvaapa miksi. Että mä ammun 1000 laukausta, niin mä osun yhteen. Ja mulla on ilo sitten. Mä sanoin, että halleluja, mä osuin. Mä en mietin niitä huteja, vaan mä mietin sitä osumaa. Ja mä uskon, että näin Jumala haluaa meitä kouluttaa. Ei me osuta joka kerta, mutta sitten kun me osutaan, me voimme iloita Herrassa. Ja se koulutus tapahtuu vaiheittain. Tänä päivänä monet teistä ovat harjaantuneita valiosotilaita. Te osaatte hengessä mennä läpi rukouksissa. Ja se on tarkka ammunta. Se on tarkkaa hengellistä, sellaista, joka vie voittoon. Jumala haluaa vahvistaa ja kouluttaa meitä, että me kykenemme vastustamaan pahaa. Ja siinä on se, että me ollaan ensin itse Jumalalle alamaiset. Sitten se toimii, se pahan vastustaminen tässä ajassa. Mutta siihen aika hyvin osuu tänä päivänä, kun se on niin näkyvä ja niin selkeästi huomattavissa meidänkin maamme keskellä, niin siihen osuu jo aika helposti. Ei se ole mitenkään piilotettuna, vaan se näkyy niin monella tavalla laittomuutena. Et siihen voi rukouksissa kyllä hyvin herkästi ampua ja pyytää Herralta vielä, Herra, anna armosi kansallemme, että vanhurskaus vielä nousisi. Seurakunta ratkaisee tulevat päivät tässä maassa. Seuraavaksi luetellaan sotilasosastot heimoittain. Ihanat nämä Israelin heimot, ne on alusta loppuun asti Raamatussa, ne on jopa vielä Uudessa Jerusalemissa. Molemmat siellä on nämä vanhat 12 heimoa lueteltuna ja sitten siellä on vielä 12 opetuslasta lueteltuna. Siellä on hyvin tarkasti Jumalalla kaikki huomioitu. Ja siinä kerrotaan sitten Juudan heimosta, että siellä oli tällainen Atna, jonka alaisuudessa oli 300 000 valiosotilasta, eli näitä koulutettuja. Mutta se, että hän ei jäänyt yksin, vaan tämä kosketti mua, kun sanotaan, että hänen rinnallaan oli päällikkö Johanan, jonka alaisuudessa oli 280 000 valiosotilasta. Ajatelkaa, mitä tapahtuu, kun yksi ajaa takaa 1000 ja 20 000. Ja kun alkaa tullakin se, että me voimme tukea osastoittaa vielä toisiamme, niin siinä alkaa tulla semmoista rivistöä, mikä pystyy todellakin estämään ja sanomaan, että tähän pysähtyi vihollisen eteneminen. Tähän se muuten pysähtyy. Ja eikä siinä vielä, sitten sinne tuli vielä Amasjan Sikrin poika, Herralle vapaaehtoisesti antautunut, jonka alaisuudessa oli 200 000 valiosotilasta. Ja Benjaminin heimon päälliköitä olivat Eljada, urhea soturi, jonka alaisuudessa oli 200 000 jousella ja kilvellä varustettua valiosotilasta. Ja hänen rinnallaan oli Joosavat. Eli minusta on jotenkin mahtavaa, että ketään ei jätetty yksin. Ja sitten siellä on vielä tämmöinen erikoisosasto, missä oli kilvet ja keihäät. Vai oliko ne, miten siellä sanottiin, jouset ja kilvet. Eli he olivat saaneet myös semmoisen spesiaalikoulutuksen tiettyä tehtävää varten. Älä ihmettele, kun Jumala on räätälöinyt sinun elämäsi juuri tietyt taistelut. Sinusta tehdään erityistä osaajaa jollakin hengellisellä alueella. Ja siitä on kyse. Ja nyt me voimme asettaa nämä lahjamme yhteen. Ja Herran kirkkaus alkaa vallata maata. Tämä oli jotenkin sellainen ajatus, jonka mä halusin vielä täällä jakaa, koska ennen kuin tulee todella pimeää, nyt on jo pimeää hengellisesti, niin vartijoiden tehtävä tulee olemaan vielä tärkeämpi. Vartija, mikä hetki on yöstä, vartija osaa arvioida myös ajat ja hetket ja toimia sen mukaan. Mutta ennen tai kun tulee se kaikkein pimein hetki, niin vartija on myös tietoinen, sen jälkeen nousee aurinko. Ja vanhassa testamissa kerrotaan siitä, että vartijat jopa ilmoittivat auringon nousun, ja se herättivät kaupungin, nyt aurinko nousee. Ja Raamattu ilmoittaa, että meidän aurinkomme on meidän Messiamme, ja hänen auringon nousunsa on varma. Se tulee vielä nousemaan. Jeesus tulee nousemaan valkeudessa, kirkkaudessa, pyhyydessä ja kunniassa kaiken tämän ylle. Ja pimeys ei voi käsittää edelleenkään, miten suuria tekoja Jeesus teki Golgatalla. Ja hän tulee osoittamaan oman kunniaan, hän ei jaa. Mutta kirkkauden toivoa hän jakaa omilleensa meidän päivinä. Kiitos elävälle Jumalalle. Hän on ihmeellinen ja voimallinen. Hän hallitsee kaiken tämän keskellä. Ja Jeesus, siunatkoon sinua. Ja mitä jos me siunaisimme vielä yhdessä Israeliakin tänä iltana ja myös meidän maatamme? Oletko samaa mieltä, että Suomi tarvitsee esirukoilijoita?
Ja mikä muu voi muuttaa? Tarvitseeko sinun elämäsi, sinun perheesi esirukoilijaa? Ehkä sinä olet avainhenkilö. Ehkä sinä olet se avainhenkilö. Uskalla ottaa paikkasi. Jumala on sinun kanssasi. Se on mahtava yhtälö. Vaikka sinä olisit heikko ja koet alamittaisuutta, niin Jumalassa ja Jumalan kanssa te olette riittävä tekemään se, mikä on Jumalan tahto. Aina. Kiitos Jumalalle. Herra, me halutaan rukoilla vielä tässä ja haluamme pyytää, että sä herätät meidät myös yövartioihin ja sä herätät meidät päivävartioihin ja sä annat meille palon ja intohimon olla esirukoilijoita, niitä rukouksia, mitkä on isän sydämellä, että me voisimme rukoilla juuri tämän ajan keskellä. Herra, me rukoilemme Israelin puolesta, me rukoilemme tämän syksyn juhla-ajan puolesta, me rukoilemme, että sun rauhasi voisi vallita. Ja Herra, paljasta pimeyden pesäkkeet, että ne ei tule toimimaan, vaan anna kansallesi mahdollisuus juhlia juhlat ja anna kansakunnille mahdollisuus mennä ja nousta ylös Jerusalemiin juhlimaan lehtimajan juhlaa. Ja anna meille se, että nuo juhlat alkavat julistamaan niille, jotka ei sinua tunne, kuka sinä olet. Miten uskollinen sinä olet, ja vielä on armon aika, vielä voi kääntyä. Oi, kiitetty olkoon sun pyhä nimesi, kiitetty ja koroitettu iankaikkisesta iankaikkiseen. Herra, me yhdestä sydämestä haluamme siunata sinun omaisuuskansaa, ja ennen kaikkea nyt näitä paluumuuttajia näiltä kriisialueilta, avaa heille turvallisia kotireittejä luvattuun maahan, anna ystävien kantaa sydämellään, olkapäillään, sylissään sinun kanssasi takaisin. Kokoat, Herra, heitä, me näemme sen silmämme edessä. Ja me tiedämme sen, että he tulevat kutsumaan sinut takaisin. Ja me olemme myötä vaikuttamassa monella tavalla, että kaikki saa tapahtua. Sä oot meidätkin valinnut pohjoisena kansana, kansallisella kutsulla, kun varjelit maamme ja kansan. Myös täyttämään tämä osamme, myös kansakuntana, Jumalan kansana tässä maassa. Herra, kiitetty olkoon sinun pyhän nimesi. Tapahtukoon sinun. Oi Herra, voitele esirukoilijoita nyt täällä pohjoisilla alueilla. Me tiedämme, että nämä ovat strategisesti tärkeitä alueita. Hengellisesti. Me pyydämme sinun erityistä siunausta, että kaikki nämä, joiden tulee saada kulkea vielä tämänkin alueen läpi, saisivat sen tehdä. Herra, kiitetty olkoon sinun pyhän nimesi, koroitettu. Kiitos, että siunaat, Herra, jokaista täällä. Ja huomioi myös se, että vahvista heitä myös perheensä esirukoilijana ja myös siinä sovituksen virassa, joka voi monesti laukaista sen, että lempeä vastaus taltuttaa vihaa, lempeä vastaus rakentaa Jumalan siltoja sinne, missä niitä ei vielä ole. Herra, murra kaikkia näitä vihollisen tekoja ja pimeyden töitä. Ja Herra, kiitetty olkoon sun nimi. Anna Jumalan valtakunnan murtautua erityisellä tavalla. Mulla tulee mieleen, että silloin nuorena, kun mä kävin täällä, niin mä aina sanoin, että Kemijärvi on Jumalan lähde. Että on lähde, Lapin lähde. Ja se jotenkin tuli silmieni eteen äsken uudelleen, että Herra haluaa niin kuin avata tämän lähteen täällä oikein pulppuamaan tällä alueella. Että siellä on se raikas, ihana vesi. Kiitetty olkoon Jumala, sinun ihmeellinen nimesi. Niin kuin monta kertaa viholliset tukki ne Abrahamin avaamat kaivot ja Iisakin avaamat kaivot, niin aina tuli vihollinen ja tukki, mutta sitten tuli se kerta, että se ei enää tullut tukkimaan, vaan tuli rauhan aika ja silloin alkoi tulla hedelmää. Se hedelmän aika, kun kaivo on niinku aukastu niin monta kertaa, että sitä ei kukaan voi tukkia, niin sitten tulee hedelmää, halleluja. Me oikein siunataan sitä hedelmää, mitä sä oot suunnitellut myös tälle alueelle. Kiitos rakas Herra Jeesus, ylistetty olet sinä, meidän rakkaamme, meidän Herramme, meidän syntiemme sovittaja. Ja tässä kun me ollaan vielä, niin jos täällä on joku, jolla ei ole asiat kunnossa, tai jos olet vaikka uskossakin ja koet, että sulla on syntiä sydämestä, ei ole rauha Jumalan kanssa, niin anna pieni merkki, jos haluat, että mä rukoilen. Ihan rohkeasti ilmaise itsesi Jumalalle, niin se on kyllä niin tärkeä asia pyytää Jumalalta uudistusta, virvoitusta, puhdistusta. Niin se, onko yhtään? Yksi löytyy, kaksi, hyvä, kolme, neljä, viisi, hyvä. Kiitos Jumala, teitä erityisesti siunatko, jotka ilmaisette itsenne Jumalalle tänä iltana. Ja jos kaipaat, niin sitten voi lyhyesti täällä voidaan rukoillakin vielä sitten tilaisuuden lopussa henkkohtaisestikin. Varmaan veljetkin voi tulla rukoilemaan. Mäkin voin rukoilla.
Kiitos, Herra Jeesus. Herra, huomioi erityisesti nyt nämä ystävät, ja me pyydämme Jeesuksen veren kosketusta, puhdistavaa voimaa. Kiitos, että sulla on valta antaa, Herra, edelleenkin kaikki synnit anteeksi, virvoittaa ja vahvistaa, ja siunata, ja antaa oikein sitä kautta perhekuntasiunausta, sukukuntasiunausta. Oi, kiitos. Kiitos, Jumala, ota oikein nämä rakkaat niin oikein avainhenkilöiksi, joita rupeat käyttämään tällä alueella ja perheiden keskellä. Kiitos. Oi, oi, voitelu, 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 vapautuu, voitelu, vapautuu, uskaltakaa vaan rukoillaan. He voitelu on nyt tässä. Afoda afaralla santana. Oreka siitto, kun porto oreka santana. Mä santto oreka perä lefortare sen toreka paralla santto korille vaan. Orella santaralla katakarana. Edelle sekin perä lefortakaralla santara, kun santara. Kiitos, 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 kiitos. Ylistetty, ylistetty. Oi voimaa, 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 voimaa. Jumalan voimaa. Ihmeellistä, ihmeellistä. Voimaantumista, voimaantumista. Afoda afaralla shakabara. Oi jakatabara. Jättäkö hallea ma shia danaya lehabada. Ollaa ma shia malakalpa. Palahamaa, eloa malahashala balahatakala, eloa on paljon, eloa on vielä paljon. Älä epäile, älä epäile. Sinä saat nähdä vielä rakkaittesi uskon tuloa ja katso, sinä saat vielä nähdä. Sinä, joka olet itkenyt ja huutanut niiden lasten ja lastenlasten puoleen, katso, vielä saat nähdä. Se ei ole turhaa, tuo rukoustyö Herrassa. Oi kiitos, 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 rakas Herra. Ja me todella haluamme ylistää sinun pyhää nimeä. Ja mä jotenkin vielä haluaisin päättää tähän juhlallisesti, että mitä jos me lausuttaisiin oikein Herran siunaus Israelin ylle. Haluatko sä nousta ihan ylös, niin ihan rohkeasti me siunaamme. Ja Herra on luonut siunata niitä, jotka Israelia siunaa, niin me odotamme myös sitä, että emme ikään kuin ostamassa sitä, mutta me odotamme sanan toteutumista tältäkin osin. Herra, siunatkoon sinua Israel ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isään ja Pojaan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ja näin me laskemme Jeesuan nimen koko Israelin ylle ja toinen toisemme ylle. Aamen.